Jätkä ja tänään tervetuloa videolle. Kuka on näistä korteista paras? Aina ekana. Jippi vai Laaksola? Eikö siis Kiekko Espoo vai Laaksola? Kiekko Espoo vielä. Laaksolakin. Eli siis mä katson aina näistä, että aina yksi tulee kerrallaan ja sitten häviäjä aina tippuu noista ja voittaja lähtee tänne jatkoon. Ja silleen edetään siihen asti, että on niinku eka kierros menty sitten toka kierros ja numeroidaan punaisena yksi pelaaja. Sitten Mäkinen vai Pasi Peltonen? Mäkinen menee jatkoon. Sitten Vanhatalo vai Kuusela? Kuusela vielä. Sitten joku kanadalainen. Jyrtscherman vai Rautio? Rautio vielä. Kotkaniemi vai Haakana? Mä en tiedä kyllä näistä kumpaakaan, mutta Ässät on parempi kuin Kiekko Espoo, joten Ässät. Eli Haakana. Sitten Grigor Grasöy vai Tavi? Grigor Grasöy. Sitten Jari Virtanen vai Arto Sirviö? Jari Virtanen. Sitten taas joku kanadalainen vai Veli-Pekka Pekkarinen? Veli-Pekka Pekkarinen vielä. Sitten Holder vai joku Matti Viitakoski? Holder vielä. Sitten Riikola vai Rajaniemi? Rajaniemi vielä. Sitten Lajunen vai Parikka? Parikka. Sitten nämä kaikki kolme, vai oliko tää? Rautia taisi olla ja Rautio lähtee nyt tänne pois. Sitten on Markkanen vai tää? Markkanen vielä. Sitten nää. Mäkinen vai Kiekko Espoo? Kiekko Espoo vielä. Kuusela vai Rautio? Kyllä, Kuusela vielä. Ja tää Grigor Grasöy vai Kotkaniemi? Grigor Grasöy. Holder vai Pekkarinen? Holder vielä. Virtanen vai Rajaniemi? Rajaniemi. Parikka vai Markkanen? Parikka. Sitten 6 pelaajaa jäljellä. Sitten ekana Kuusela vai Kiekko Espoo? Sanottaisiko, että Kiekko Espoo. Holder vai Grigor Grasöy? Holder on parempi. Sitten Rajaniemi vai Parikka? Rajaniemi vielä. Näistä paras on. Tai no näistä tippuu aikana Holder. Sitten Kiekko Espoo. Rajaniemi voittaa. Ja joo. Tää oli siis tämän tulosia. Joo ja tulee ehkä näitä tällaisia lisääkin. Moro!